Ja oikein hyvä päivä taas sitten toisen puolen ruutuun. Mitä helvettiä tää tulee? Prison Architecti taas, vai mikä tää on tämmönen? Tää siis, joo, tää on taas tää saatan simulaattoripeli. Joo, vähän aikaa ei oo taas tullut videoa. Muutettiin tossa välissä, videoiden välissä, tietenkin muutettiin paikasta A paikkaan B. Ja nyt on kaikki ihan päin helvettiin, en tiedä miten nämä asetukset tässä menee. Ja mulla odottaisi tossa uusi prossu ja emmolevy ja tolleen noin, nekin pitäisi asentaa jossain vaiheessa. Ryzen tommonen fucking AMD 5800X taisi olla prossu, niin pitäisi se jossain vaiheessa asennella. Ja sitten tää kaikuu ihan saatanasti. Ja ihan jees. Tota tolleen. Nyt! Me ollaan menossa johonkin, tonne noin. Kuus teillä on mennyt? Onks sulla makeet? Joulukuu on puolessa välissä about kohti, että joulupukki tulee kohta puoli ja tota... Joulukalenterissa tulee suklaata. Mitä me ollaan menossa tekemään? No niin, tollanen. Joo, hyvin kuuluu. Älä huua noin saatanan kova. Älä huua. Okei, okay, fuse meni rikki. Joo, mä menen tosta tsekkaan. Joo? Joo, joo, nyt joo, hyvä juttu. No, on mulla on helvetisti vissiin taskulampukkaa, ehkä en mä oo varma. Mennään tosta. Ku tämmönen meininki tänään. Kuinka monta sulaketset meni pimeeks, kun saatanan mökki on ihan pimeä. Tänäkö me mennään workshopiin? Ahaa, täällä on käynyt varkaita. Mitä helvettiä? Joo, hyvin kuuluu. Ja mulla ei oo kaiuttimia tässä pelissä tällä hetkellä. Tässä pelissä, kun niinku konees. Niin mun pitää huudattaa noita kaiut niinku kuulokkeitten kautta. Affirmative, kuuluu. Joo, mä oon tässä ihan viekus. On aika pieni sulakeboksi tolle niinku tämmöseen vankilaan. Mitä mieltä ootte? What's going on, man? Oh god, Lewis on lähtenyt karkuun. Block B:stä. Okei, okay. Mitäs sit Space? Okei, okay. Mennään tutkii pihaa, huoneita ja kaikkea muut hullua. Mä oon aina varovainen. Saanko mä ottaa tykin mukaan? Okei, okay, tuolla on palloja, mitä pitää tutkii. Näitä orbei. Okei, okay, tässä. Onks tässä ketään? Hello. Ahaa. Search room. Me ollaan niinku prison yard tutkittu jo. Koska me tultiin tähän palloon, niin mennään tänne. Ahaa! Kädet ylös, saatana! Oh, avasin sun ove. Oota, mä pistän kiinni. Noni, ei tässä mitään. Mä voin avaa sun molemmat ovet, niin mitä tapahtuu. Okei. Okay. Tämmönen homma. Uusi hurisee. Onks jännä? Joo, aijaa sua kutittaa noitkin. My hands are so itchy. Se raapii käsiään tuohon viilaan tossa, kun ovet tossa auki tossa niinku freedomi, mutta en mä halu mennä mihinkään, koska tää on tämmönen tää äijä. Come on, my friendinar. Need to run, run, run. Joo, mihin sun pitää juosta? Mitä mun pitää tehdä tällä? Vedän mavassikiri perseeseen. Pacified prisoner. No niin, ihan rauhas vaan kuule. Miten mä pacifyan sen? Ai niin, mulla on semmosia juttui. Otan patonkin käteen tosta. Niin nyt kuule, ukko, pörkölä, et yhä viilaa niitä kynsiä siinä yhtä pörkötää, jos semmonen vankila. Tos tommonen. Voren him. Ode vira oken. Noni, anna ne fuusit takasin. Keren maaron. Kava vi frendinar. None of you can keep me safe. Onks tää joku on meidän ongelma? Interesting.
Mä searchasin. Jumalauta. No niin, kiitos. Kaikki tos tän. Hold if you don't can. Up my ass. Oh, come on. Warren him. No missä se on se toinen? Come on, be friendly now. Yeah, right. Hold if you don't can. Maybe the canteen? Get in, Maron. Fuck yeah, bitch, mitä helvettiä. Pacheja. Ihan vittu nais. Okei, no niin, nyt pitää mennä tutkiin canteen, kaikki tommoset. Pitääks mun vetää sua turpaamaan? Mitä sit? Take the prisoner break. No niin, seuras mua. Erittäin näppärä. Tuut sieltä. Joo, mä oon samaa mieltä. Tännekö me mennään? No, tuppa. Tuppa tänne. Joo, nätisti tulee sieltä. Ihan jees. Teppästä toisen eteen, saatana. Liikkuu. Mitä äijä, sulla on side päässä. Eikö se ole kalju? Okei. Okay. Mä katsoin, että siinä on semmonen joku side päässä, kun se olisi turpaan tai jotain, mutta en mä tiedä. Aivoleikkaus ollu. Ausvormen unteracht! Okay. Tuuppa tänne, tää on sun ihan ihkaamme kämppä täällä jossain. Kuka se oli? Tämä näin. Tosta. Joo, semmonen, me helvetti. Okei, nyt pitää mennä kattoo. Workshoppi, infirmary ja canteen. Hmm? Se on totta kai se, mikä on kauimpana. Koska miksei ois siellä? Kyllähän me voidaan käydä tutkimassa nää muut tässä matkan varrella. No mistähän täältä niinku vois alkaa kattomaan? No tuollahan toi on. Ah, missä nyt? Kiitos. Tosta tommonen 15 amperi sullakin tohon 10 tosta tonne. Toi on varmaan hyvä. Ai tää on tommonen putsle. No en mä tiedä oliks siinä putsle, mutta jos oli, niin se on saatana huono. Tää on tupakka. Okei, Vardenille pitää mä reporttaa asioita. Tää on niinku putsle, ei putsle, kun fuse ei pöllitty ja tälleen. Not enough stamina. Vois mennä vähän treadmille hyppimään, niin tulee stamina lisää. Noni Warden, mitä äijä? Miten mä see what you care? Mä en voin tää mun duunia loppuun. No mulla on saatanasti inteliä kuulla. No enpä tiiä. You are free to go now. Ihan jees. Time for a briefing. Erittäin näppärä. Go to the briefing room. Täältäkö sinne pääsee? Eikö tossa lukee? Hetkinen, ei tossa joo. Miks tossa on sulla äsken joku kyltti? No en tiiä. TV-ruumi. Täällä on briefing room, ihan jees. Miten se pääsee? Tosta. Kunnon sokkelo. Boss, briefing room. No niin mitä ukko? Onko siistiä seisoskella täällä? Joo, kyllä on selkeä. No olipas nopea päivä. Mitä järkeä? Kamera heiluu. Onko se tommonen stabilization päällä? Mikä stationi? Just semmonen. Okei. Paljon me massii? Missä me massit on? 30. Saatiin 1% prospektia lisää. Erittäin näppärä. Hei, kuuluuks täältä muuten asiat? Kyllä, oi saatana, mun kovalla tää mikki. Vissi tää vähän pienemmän ehkä, mä varmaan. No, en tiiä.
Mitä mä puhun hiljempaa? Okei, okay, mitäs sit? Go to the parcel searching room. Mennäs sertsaava parceli. Nonni. Use the table to search all the parcels. Tohon noin. Left mouse button open. No niin, mitäs täällä on? Täällä on palmupuuta. Sieltä on huumeita. No ei oo mitään. No erittäin siistiä, ei tapunut asioita. Noin tommonen. Tästä. Tyhjää näyttäis oleva. Me pois. Tuosta tommonen. Apple candies. Onks korkissa jotain huumeita? Ei. Onks siellä jotain huumeita? No ei vissiin. Kuinka paljon yksi ihminen tarvii sampot tai jotain? Chicken tits. Nice. Eiku avaa se. No eipä ollu mitään. Pysyy varmaan kondiks. No ihan jees. Sinne vaan. Eiku avaa nyt saatan suklaa. No eikö ollu mitään tässä. Aika näppärää. Se on tutkittu. Siellä ei oo mitään. Mitäs tää? Onks tää jotain siistiä? Täällä joku... Tämmönen. Täällä on saada joku shankki. No eikö ollu? Ihan tylsää porukkaa tänään. No ei niinku mitään. Pillereet niin saatanasti. Sydänpilleri. Sydänsuruihin. Vieläkään ei oo mitään. Noin. Oliks siellä vielä muuta? Ei varmaan. Otapa se sit kätösään, kiva. Tonne. Jo nappas. Nyt on sala jotain. Erittäin kiva. No mitään. Näyttääpä herkulliselta. Siellä on punasipuli, sit siellä on jotain palsternakkaa ja porkkanaa ja en tiedä oliko palsternakka, mutta jotain siellä oli. Strawberries. Tääpä herkulliselta. Nyt löytyy huumeita. Mä otan tää itselleni. Voidaan mennä tuon takahuoneeseen vähän. Ei kai siellä muut ollut, otetaan toivottavasti. Joo, tyhjää näyttäis olevan siellä. Next one. Siellä on joku himmeä piikki. Ruiskupiikki. Tää on ihan niinku illegal. Pistää siellä sekure, kun se oli tommonen tosi illegal. Sitten tosta. Risottoa. Näyttääpä herkulliselta taas. No eikö nyt oikeesti oo kirjojen välissä mitään? There are many variations. Passage. Semmonen kirja. Noin. Noin. Piisi lemon squeezeen tolle. Tos vois nukkuu, tos ampuu. Tos sitten tikkaa. Tos vetää punttia. Kuka haluu tehdä free time tai tämmösiä? Mikä tää on? What is that? Joo, no terve. Mitäpä mun pitää tää? I'll give a package and you're gonna deliver it. Deliver it. Joo, tää kuulostaa erittäin legitiltä taas.
Take this run to destination. Okei, missä mun destination on? Hello? Pidit mun ottaa sitten. Mä en tiedä, mä vaan lähden kävele. Tai juokseen. Mikä tää on tämmönen juttu, kun liiutaanko nopeasti? Ei saatana. Hyvin kerkeä. Tää ukko. Onko sun nimi kuin Upuntu? Noni. Jokin 2 speed. Erittäin näppärä. 5 sekuntia aikakin oli vielä. Aha, siihen loppui meidän free time. Saatana, hienoa. Okei, nyt pitää taas valita prisonerit, ketkä lähtee meidän kanssa vähän leikkiin. Okei, kukas tätä voisi lähteä? Hei, älä nyt Google Ask mitä rupee säätää sen. Hei, mitä sä liikut tänne? Sä tuut mukaan. No hello. Nää nukkuu, tää toi on kuollu varmaan. Tää jotain itkee, tääkin voi tulla. Noni. Come to me. Wow. Illegal posters. Mun pitää konfiktaa ne. Konfiktaa? Joo, ottaa ne pois. Konfiktaa. Hyi saatana, pesikää hattunne. Hattunne? Oh hienot hiukset, tuu mukaan. Tää on niin pelle näköinen jätkä, että sä lähdet taas. Noni, ei nyt loppu nukkuminen. Sitten lähdetään, mitä sun on tää? Siellä on koira. Koira oli siellä. Noni, semmottis. Nyt kuulkaa. We go. Tänne piti mitäs vissiin kirjo sanota. Ei mitä mun pitää tää? Ja miten tää toimii tää juttu? Onks nää kaikki jotain hullua? Joku oli Kouvolan pahiksista. On Jehovaa. Kouvolan kovikset. Pahikset. Kovikset. Pahikset. Jehovat. Jotain nappi mun piti painaa. Ai täällä. Follow me you buggers. Ota mä patonkin käteen, jos turpeet riehuu nyt tuohon patongista. No niin, ja sitten töppöstä toisen eteen. Ja näin. Me tultiin vähän leikkinä. Mites suu? Odota vähän aikaa, kaikki tulee tänne. Oo, sieltä tulee. Yksi jähti. No niin, tuli. Meni niin kova, että vähän jarruttaa. Saadis. Lintas tuli mutka. Okei, nyt tools say. Ostamaa. Kuka teistä on viilamies? No mitä asiaa sulla? No, otapa tossa tommonen maili. Nice, sä voit ottaa vähän hämri. I used that hammer on your head. No, parja yrittää. Mä näin vihasin, sä olet French. Kiristän ruuvea sun päästä. Tää pulttee jotain semmosia niin tähän. No sit tulee patongis persiäseen, jos et halu. Tos tommonen night. No onks sulla jotain asiaa? Kaikilla jotain ihmisiä. Noni. Kattellaan kun nää tekee duuliin tää. Hyvän näköistä toimintaa taas. Mitäs tää tapahtuu? No kyllähän tää tästä menee eteenpäin. Joo, kuule, äijä. Pistäpä käsi tonne noin. Kyllä tulee hyvän näköistä meininkiä siitä sitten. Osaat sä tehdä siihen mitään vaan? No huidot, hillut sä vaan siinä. No ihan sama. No hyvä juttu. Kaikkien käsiä itchaa. No silläkin, mä oon ihan ensaari itchi. Luulis tekemään asioita. My arms are getting tired. Mitä nää tekee tää, kun kaikille jotain asiaa, niinku kädet murtkalla ja saatana semmoista. Aha, mikä sulle nyt tuli? No, rupes vähän itkettää tää.
Mopesa! I feel the same as Phil! Only for a minute. No meepä sen seinän sisään siitä, niin ihan hyvä. No, mikä sulla on asiaa tää? Rupesko suakin jännittää? Huutomerkki. No mitä sä kattelit? Ei tänne tullut kattelee. Tähän tultiin tekemään hommia. Tää on saanut leitin käyntiin. On kyllä, break time on niinku very bad tommonen crime. Tulee 50 vuotta linnaa. No niin. Kukas muu tää saatana släkkää? Oliks tää joku yks vielä? Mikä on, kun ei oo ilman niinku... Ei oo kiinnosta. Perkele! Kyllä rupes hommaa luistaa, kun vähän saa keppiä päähän. Mikä sulla on? Ei, pojat, mietitte, vaan tehdä niitä hommia, saatana. Sillä lailla. Get back to work. Oliks täällä jossain vielä yksi? Se on yksi. Niin täällä on joku. No mikä sulla on nyt hae tänä elämässä? No kuule, kyllä mä nyt oon sun bossi. What's your tone? Talk to the hand. Kuule. Puhupa tolle. Mä jää siis itchi. Ei jos kannattu siihen raapisen käden, mikä itses. Noni. Mites mä sitten... Rally up, you fuckers. Okei, kene? Sulla on vasara. Annappa vasara. Sulla on wrenchi. Tos. Ei, sulla puuttuu työkalu. No, ihme paskaa, mä eikö puhu sun kanssa enää. Missä sun työkalu on? Kyllä vittumaisen näköinen jätkä. Nonni, ja sit vaan. Oho. Siinä oli mehu. Mä pistän nää eka pois, siitä pitää varmaan tutkia noin. Onpas toi erikoista näkönä. Oota, mä tutkin sut uudestaan. Enkö mä halus sen puhua? Mä tutkin sut. Joo, pidä se. Onks sulla jotain runkkuu? Runkkuu? Hei, mikä juttu? Medical needs. Joo, mä syön tommosia pultteja tossa aina aamupalaksi. Rautapitoisuudet pitää saada nousemaan. On vähän ollut tommonen hemoglobiini alhaalta jotain. Moi momi, jotka en skunt kanak inga hanonu. Hei, eikö sulla oo mitään? Ihme jätkä. Tyhjä tasku. Ihme, että on joutunut linnaan. Sulla on tää pultteja, mitä persettä? Paitsi sinne lukee screws, mikä ruuvee. No joo. It's for my medical needs. Onks sullakin rautapitoisuudet? Vähän nihkeet. No way. 50 pinnaa miinusta. Noniin, ja sitten. Follow me, you fuckers. Olisiko siinä päivä taas täys, kun ollaan käyty vähän leikkimässä jotenkin workshoppia. Liikkuu. Iso jätkä ekana täällä. Kyllä on nyt vähän hienoa. Ois.
saatana, kun räjähti perset taas noin ääni. Free time. Ja onks me taas se delivery juttu? Ei oo. Not enough stamina. Kerätäks me mennä vähän punttiin vääntää tonne? Käydään kattoo. No siin menee hyvin tossa. Prison yard. Ei täällä porukkaa ihan jöötisti. No kyllä me tarvitaan lisää stamina, kun tää niinku menee ihan hapoille saman tien, kun vähän juostaan. Noni, kuka spottaa mun? Okay. No, hieno perse. Onks nää napit vai nää napit? No en tiiä. Hieno toisto, ihan perseestä. Ja rinnalle siit hirveellä sykkeä tonne noin. No, kyllä on niinku vangit ihan ihmeessä, kun äijä vääntää joku 20 kiloa tossa noin. Pitääkö se mennä tämän punaiselle vai mihin se pitää mennä? En mä tiedä. Too fast. Tik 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 tik. Semmonen hidas, tämmönen ihan kevyt tommonen pitää siinä. Osaatana lihakset huutaa leipää. Semmonen. Siitä vähän intraa, outraa ja kaiken näköistä hemohessia ja tommos tohon loppuun, niin kyllä lähtee taas. Vähän BCAAt ja GAAt ja tommos vähän aminohappoa housuihin ja sitä rataa, niin kyllä lähtee. Kyllä lähtee, kuulkaa, tommoset niinku lihakset kasvaa, kun pistää vähän hömpötyksiä naamariin. Mitä mun pitää? Go to the desk. Noniin, täällä ollaan. Me ollaan taas prison architect. Arkkitekti on tämmönen halvetin juttu. Just semmonen, mun äijä. No niin, mitäs ukko? Kiitos. Tohon noin. Mä vähän tutkin sua. Check the prisoner's documents. Okei, mitäs tää lukee? Mason Gomez. Joo, kometta Masoni. 488405. Juu. Game story. Just semmonen. Joo, kyllä tää varmaan ihan hyvä näyttää. Miten pääsen pois tästä eestä? Antaa sen tuon stämpi. Joo, ihme paskaa, lähden mennä. Erittäin näppärä. Bring roomi. Onks tässä päivä polkas? Oi, sori, hei, mitä hitto, sori. Tulin tolleen hyökkäämään. Mihin mä oon menossa? Täällähän jossain siis pitäis olla vissiin. Tossahan tää on. Jossain. Tässä kyllä. No niin, mitä ukko taas. Mitäs kuvia tää muuta on? Hihi. Ujuma pizza. Tupla pepperoni. No. Joo, me ollaan done for today. Se on siinä. Prison money tuli lisää. Voitais ostaa jotain hienoa tossa jossain vaiheessa. Respekti tuli. Ja meni riot riskiin. Ja tolleen. Ihan jees. Ihan tommonen peruspäivä. Hei, päästään, me tekee leipää. Erittäin cool. Alright, hei, jätän tää episode tähän ja jatketaan ensi kerralla jotain lisää tästä näin tolleen. Katsotaan, miltä nää tuntuu nää asetukset. Oliks ihan perseestä. Joo. Ei mitään, hei. Kiva kun katsot videon, nähdään taas ensi kerralla. Pistää kommenttia kaikin näköisiin juttuihin, mitä tykkäätte elämästä ja tälleen näin. Hyviä viisauksia tolleen. Joo, ei muuta. Nähdään taas ja ihmetellään tätä rataa. Jes, söyden. Moikka moi.